Hei vaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään kokeillaan vähän tämmöstä erilaista videoa. Mä ajattelin antaa teille tämmösen metsäruokavinkin. Katsotaan, jos tästä tulisi semmonen jatkuvampikin sarja, tai sitten ei. Katsotaan, miten tää ensimmäinen menee. Tultiin ensimmäistä kertaa tänne Sipoonkorven kansallispuistoon tämmöselle laavulle, ja tarkoitus olisi tehdä halsterilla lohta. Mä tossa yksyä kattelin Ali Leiniön erävideoita, ja hän teki tänne ihan saman ruuan, tai no eri lisukkeella, mutta teki myös lohta halsterilla, ja näytti niin hyvältä, että ajattelin, että nyt on myös pakko itse kokeilla. Joten kiitos Alille tästä vinkistä. Linkataan se Alinkin video tuohon alas, niin voitte mennä katsomaan hänen version tästä ateriasta. Mä kävin eräkaupasta ostamassa tämmösen halsterin, kun mulla ei sitä aiemmin ollut. Tää halsteri on tämmönen ritilä, mikä aukeaa tästä keskeltä näin. Ja sitten tonne väliin voi laittaa lihaa tai kasviksia tai mitä ikinä haluaa grillaakkaan. Ja tänne toiseen päähän pitää etsiä joku tikku, että voisit työntää tonne nuotioon. Tähän ruokaa ei paljon tarvita. Käytiin kalastamassa Prismasta tämmönen kirjolohifilee. Sitten meillä on vähän sienikastiketta ja uusia perunoita. Tää on vähän tällainen riskiruoka, tai kun ei ole aiemmin tehty, niin me koeajetaan tää nyt ennen kuin ollaan oikeasti reissussa. Ja nyt jos todetaan tää hyväksi, niin sit uskaltaa ottaa johonkin metsäreissullekin mukaan. Niin tää on vähän tällainen koekeittiö. Toki ei tässä ihan hirveän moni asia voi mennä pieleen, kun meillä on kolme eri elementtiä tossa. Mä ostin myös uuden trangian, mitä on kyllä kerran kotona testannut, mutta on nyt ensimmäinen tämmönen metsäversio. Mä oon aina se lokkikaveri, kelle ei ole omaa trangia, ja sit mä oon aina lainannut kaikkien muiden trangioita, mutta nyt ostin oman kaikille kavereille tiedoksi. Mut joo, laittaa ensin perunat kiehumaan. Siinä ei mitään vinkkejä. Otetaan peruna ja laitetaan se veteen. Otetaan toinen peruna ja laitetaan sekin veteen. Jos ei osaa perunaita keittää, niin tulee myöhemmin katsoa tämän videon sitten. Sitten pro tip, kun peruna on liian iso, voimme halkaista sen tänne. Ei se muuta voi halkaista tuolla. Oo! Tetris. Toki on väliä iso. Tyysä. Nyt on kaikki veden alla. Noniin, sit seuraavaksi kala. Täältä me löydämme meidän pyydystämän kalan. Otamme kalan. Laitamme sen tänne halsteriin. Voiko laittaa tälleen vähän vinoa? Nyt jos Ali katsoo tätä videoa, niin mua hävettää. Noniin, nyt. Hopla! Siellä se on. Seuraavaksi tää kala vaan tuossa nuotiolla paistetaan kuin mikäkin makkara niin kauan kunnes se on kypsä, tai niin ainakin oletan. Ja sillä aikaa kun kala kypsyy ja meidän perunat kypsyy, niin tehdään myös tää sienikastike tuohon rinnalle. Tai joku tällä, että heittää pannuun vaan tai kattilaan ja keitä 2 minuuttia ja sit se on valmis. Mutta seuraavaksi kuitusmontaasi. Että nyt se on kypsää. Kauhan meillä oli tuolla nuotiossa. Ei taas ottanut kukaan aikaa, mutta sen aikaa, että perunat kypsyy. Puolet siitä. Ei varmaan joku 10 minuuttia vartti. Näin. Tikku irti. Sitten tästä vaan avataan tää halsteri. Op. Sitten haarukalla autetaan sitä. Se on vähän jäänyt kiinni tähän halsteriin. Tuliko ylikypsä? On parasta, kun kukaan meistä ei ole minkään valtakunnan kokki. Näin. Sitten vähän kurkitaan sinne. On kypsä. Otetaan tosta. On muuta. Suolaa siihen vähän jo. Tehdään semmoista annokset meille tähän nyt seuraavaan kuvaan. Siinä on tämän päivän annos. Oli oikeasti tosi hyvä toi Knorrin sienikastike. Ei ollut aiemmin kokeillut. Sitten vähän perunaa. Ja meillä on voikin jossain tuolla. Ai että. Mikäs kuvaajan mielipide nyt on tästä? Ota maistaa. Mulla ei ole mikkiä, mutta mä kerron mitä sä sanoin. Niin duppata. Okei, nyt mä maistan.
On ihan hullu hyvä. Mm. Ja mitä helposti toi tuli. Jep. Täällä oli tosi, tosi nopea ruoka. Mä ajattelin, että tässä menisi paljon kauemmin. Vaikka olin kattonut se Alin videon, mutta jotenkin oli semmoinen olo, että sitä oli leikattu, mutta ei, kyllä tää tuli tosi nopeasti. Toki jos itse oltaisiin kalastettu, niin tässä olisi mennyt 4 päivää. Nyt on ruoka syöty ja kyllä on pakko antaa suositus tolle ruoalle. Vaikka ei siis ollutkaan mikään ihmeellinen ruoka, ihan tällainen perus lihaa ja perunaa setti, mutta kyllä toimii ja tää lähtee kyllä johonkin seuraaville reissuista mukaan. En ole vaan ihan varma, että miten tommonen kala säilyy rinkassa päivän ajan. Jos siellä on jotain fiksumpia, niin kommentoikaa tonne alas. Ja kommentoikaa myös, että mitä tykkäsit tämmöstä lyhyestä, pienestä ruokavinkkivideosta. Mä ajattelin, että mä voisin alkaa tehdä näitä jatkossakin, jos kiinnostusta löytyy. Ja ei näin tarvitse olla ruokavinkkejä, nehän voi olla vaikka jotain retkeilyvinkkejäkin, jos sille päälle sattuu. Voitte myös ehdottaa tonne alas, jos teillä on jotain huimia reseptejä, mitä mä voisin testaa, niin pistetään ihmeessä testiin ensi kerralla. Kiitos Santerille kuvausavusta. Mä sanon tässä vaiheessa moro ja Roope lopettaa videon tänään.